muutoinkin kiivaana käyvä keskustelu valmisteilla olevasta sote-uudistuksesta on saanut uusia kierroksia viikonloppuna Helsingin Sanomissa julkaistusta kolmen asiantuntijan mielipidekirjoituksesta. Sote-uudistusta puolustavasta kirjoituksesta erityisen puhuttavan on tehnyt se, että allekirjoittajiin kuuluu Helsingin yliopiston yhteiskuntapolitiikan professori Heikki Hiilamo, joka on ollut yksi julkisen keskustelun näkyvimpiä sote-kriitikoita. Vielä joulukuussa Hiilamo varoitti hallituksen esityksen heikentävän sote-palveluita Suomessa. Hallituspuolueiden kansanedustajat ilahtuivat kannanotosta, kun taas oppositiossa katsotaan, että mielipidekirjoituksen takana olevat kolme henkilöä ovat nyt ainoat asiantuntijat, jotka kannattavat uudistusta. Hiilamon mielipiteen muuttumista on myös ihmetelty. Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja Veronika Honkasalon mukaan Hiilamon takinkääntö on suureksi haitaksi asiantuntijuudelle ja sen uskottavuudelle yleisemmin. Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy sunnuntaina julkaistussa kirjoituksessa Hiilamo, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ylijohtaja Marina Erhola sekä Aalto-yliopiston tutkimusjohtaja Katariina Silander varoittavat sote-uudistuksen kaatamiseen liittyvistä riskeistä. Sekä oppositiosta että hallituspuolue kokoomuksen riveistä on kuulunut vaatimuksia, että uudistus on kaadettava. Mielipidekirjoituksen tekijöiden mukaan sote-keskustelua käydään nyt kuitenkin osin vanhentuneilla argumenteilla, ja muun muassa kritisoitua soten valinnanvapautta on korjattu. On ymmärrettävä ja luotettava, että jossain vaiheessa monimutkainen ja laaja lainsäädäntökokonaisuus on riittävän hyvä toimeenpantavaksi. Uudistuksessa on riskinsä, mutta niin on valmistelun pitkittymisessäkin, he kirjoittavat. Kirjoitus sähköisti keskustelun, sillä se julkaistiin juuri, kun sote-uudistuksen eduskuntakäsittely on alkamassa. Oppositiossa olevien vihreiden puheenjohtaja Touko Aalto ja Vasemmistoliiton puheenjohtaja Li Andersson katsovat, ettei kirjoitus vaikuta puolueidensa esittämään sote-kritiikkiin. Molempien mielestä Erhola, Hiilamo ja Silander ovat uudistuksen yksinäisiä tukijoita. Tänään löytyi ensimmäiset asiantuntijat, jotka tukevat hallituksen suunnitelmia markkinaehtoistaa sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, Andersson kirjoitti Facebook-sivullaan sunnuntaina. Aallon mukaan mielipidekirjoitus ei ota kantaa soten sisältöön, ainoastaan sen toimenpanoon. Toiseen keskusteluun hallitus on nyt saanut ymmärrystä kolmelta asiantuntijalta. Heidän mielestä uudistus pitää saada nyt tehtyä mallin ongelmista huolimatta, Aalto kirjoitti sunnuntaina. Andersson ihmettelee Hiilamon mielenmuutosta. Hiilamo kertoi HS:lle, että tärkein syy hänen kantansa muuttumiselle oli, kun hallitus joulukuun lopussa rajasi erikoissairaanhoidon valinnanvapauden ulkopuolelle. Myös muita muutoksia esitykseen on tehty. Sen joulukuun kirjoituksen jälkeen esitykseen on tehty muutoksia. Nykyinen malli on hyvin erilainen kuin se, jota kritisoin, Hiilamo sanoi. Facebook-kirjoituksessaan Andersson tulkitsee tilanteen toisin, nyt Hiilamon mieli on muuttunut, mutta hallituksen sote-esitys ei, hän kirjoitti. Vasemmistoliiton johtoon niin ikään kuuluva Veronika Honkasalo katsoo, että Hiilamon käytös heikentää ylipäänsä luottamusta asiantuntijuuteen. Olen eilisestä asti pähkäillyt Heikki Hiilamon takinkääntöä hallituksen sote-malliin liittyen. Kyseessä on nähdäkseni todella vakava asia, joka on suureksi haitaksi asiantuntijuudelle ja sen uskottavuudelle yleisemmin, hän kirjoitti maanantaina Facebook-sivullaan. HS:lle Honkasalo sanoo, ettei sinänsä pidä ongelmallisena sitä, jos asiantuntija muuttaa mielipidettään, ongelma Hiilamon kohdalla on, että perustelut puuttuvat. Mielipidekirjoituksessa korostetaan, että uudistus pitää viedä läpi, mutta ei perustella kattavasti, miksi, hän sanoo verranneensa sunnuntaista mielipidekirjoitusta Hiilamon joulukuussa kirjoittamaan analyysiin. Valtaosa ongelmista, joita hän silloin kritisoi, ovat esityksessä yhä. Kansalaisten keskuudessa Hiilamon kannanotto herätti vielä jyrkempiä reaktioita. Li Anderssonin Facebook-päivityksen perässä on pitkä keskustelu, jossa moni kyselee, onko Erhola, Hiilamo ja Silander lahjottu tai painostettu puolustamaan sotea. Andersson itse ei esitä tällaisia väitteitä, mutta ei myöskään yritä hillitä niitä. Honkasalo otti omassa profiilissaan kantaa spekulaatioon. Mä en haluaisi uskoa siihen, että tässä on mistään lahjonnasta ja pestien jakamisesta kyse, mutta kyllähän sellaiset epäilyt kertovat, että eilinen mielipide horjuttaa ihmisten luottamusta nyt myös asiantuntijatietoon, mikä näin akateemisen tutkijan näkökulmasta on todella surullista.
Vaikka ei ehkä ole viisasta pohtia Hiilamon motiiveja asiassa, niin kyllä tuotakin kääntö kertoo jostain yleisemmästä trendistä yhteiskunnassamme, nimittäin vahvasta kuuliaisuudesta hegemonista valtaa kohtaan, niin kovasta kuuliaisuudesta, että ehkä pelätään kriittisen näkökulman vievän asiantuntijuudelta pohjan, ja turvallisin tila asiantuntijuudelle on juuri tuo neutraaliksi oletettu keskitie. Honkasalo sanoo HS:lle, että halusi kommentillaan hillitä spekulaatioita ja ettei lainkaan epäile Hiilamon riippumattomuutta. Hiilamo sanoo saaneensa kirjoituksesta poikkeuksellisen paljon palautetta, sekä kiittävää että moittivaa, myös takinkääntösyytöksiä on tullut, en koe olevani takinkääntäjä. Jos joku on sitä mieltä, se on hänen oma asiansa, Hiilamo sanoo. Hän sanoo, että kirjoitusta on tulkittu paikoin väärin, kirjoittajat varoittavat heittämästä koko uudistusta roskakoriin, mutta toivovat, että eduskunnassa monia esityksen kohtia voidaan vielä korjata, emme ole sanoneet, että esitys pitää hyväksyä sellaisenaan, Hiilamo sanoo.